Hyvä pallo linjamaalle. Nyt on Jokiranta vapaana. Kerkeekö ne sivuraja? Kerkeä yksi läpi jälleen. Unkuri vastassa ja Jokiranta tekee maalin! Siinä jo kol... Ja Ropanen nappaa. Hyvä kuvio. Hyvin oli vapaana siellä Lehto. Nyt on 3-3 tilanne. Syöttö ja nätti maali! Lehtonen linjamaali. Lähtee Ylöjärvi rakentamaan tilannetta. Keskellä ja nyt hyvässä hyökkäyksessä vireen. Ei saa kivellä palloa katki ja Sutinen pääsee puttaamaan sen tuonne maalille, mutta siellä Koiranen oli liikkunut takaa tolpalle ja Unkuri pääsi torjumaan vedon ilman maskeja. Rauhala kääntyy hyvin. Ja hieno laukaus Emmi Rauhalalta. Hyvä linjamaa, mutta Jokiranta blokkaa laukauksen. Seppälä. Hyvin pitää hallussa. Linjamaa pyörätä itse vapaaksi. Seppälä ja maali. Siinä tiukkaa. Ennekään nyt ole kauhean tarkkoja avauksia lähtenyt tätä tyhjää maalia kohti. Unkuri on kyllä tällä kaudella muutaman sinne laittanut. Oho, siellä vireen. Nyt se sinne menee. Kolmas kerta toden sanaa. Siinä oli